letti hyvin. No ei se kyllä ikinä ole hyvin, mutta mennään silti. Se on siinä. Tää on hyvä, kun meikä jättää aina tämmöset hirveet. Tai nyt jätin niinku esim. Tämän hupparin. Laura antoi joskus tämän hakkaraisen Laura joskus meikälle. Se on liian painava tälle matkalle. Meikä ei pysty enää kantaa sitä. Ja sitten ihan perus musta teepaita. Vittu, onko minä mustalla teepaajalla, kun tuolla ulkona on niin lämmin, että semmoista ei pysty käyttämään missään vaiheessa. Jääkö siihen? Sitten minä ajattelin myös tehdä tämmösen tempun, että tämä on ehkä ensimmäinen kerta elämässäni, kun uhraan olutta ja viinaa menemään niin kuin noin vaan pois. Mutta kun minä ajattelin koittaa nyt vähän tuota lähteä tuohon Thaimaan juttuun matkaan. Kato, kun siellä Thaimaassa, niin siellä on suruaika nyt ainakin yhden, tai niin kuin alkoholikielto, niin ainakin yhden kuukauden. Ja muutenkin tuota, minä olen ruvennut miettimään, että kyllähän sitä tulee riitettyä ihan liikaa. Niin tuota, joo. Vai onko sitä niin hurja? Ehkä sitä maistaa. Omista ei kuitenkaan juon. Heittää roskiin. En minä. No katsotaan. I'm Hindu, they're Catholic, the family. Yeah, yeah. Yeah. No. And she said I'm his wife. No, she's not my wife. They're family Catholic, I'm Hindu. Okay. Bye. Melko matka oli kyllä. Tunteroisen pyöräselässä oli ja hei. On tämä kyllä tämä liikenne ihan sairasta tää. Ei voi muuta sanoa. 35 on lämmintä. Meikä on ihan poikki, ihan pelkästään moottoripyörän takana istumisesta. Ja nyt täältä ei löy yhtään mitään niinku paikkaa missä asua. Tuossa on joku hotelli, mutta noi maksaa niin helvetisti, että mä en nyt jaksa maksaa. Ja jos jaksaa maksaa, niin mä en jaksa maksaa. Kylläpä nätisti menevät tuossa jonossa. Osaa kulkea paremmin kuin ruotsalaiset. Okay. Mä oon käynyt 5 hotellissa ja kysymässä ja kaikki paikat on täynnä. Yhdessä paikassa olisi ollut tilaa, mutta koittivat syyhkiä 1400, melkein nelinkertaista hintaa sitä, mitä aikaisemmin on maksanut ja vielä paskempi huone, niin minä sanon, että haistettaa pitkä paska. Etitään vielä, jos ei löydy, niin sitten lähdetään takaisin johonkin. Alkaa jo pikkusen epätoivo iskee. Eikä joka paikka on palannut. Eikä varmaan saanut jonkun auringonpistoksen. Ja kaikki paikat on aivan täynnä täällä. Mä ei ymmärrä, miten joka paikka voi olla täynnä. En tiedä. Katsotaan. Intialainen juna. Juuri niin kuin elokuvissa. Tuommoisella meikä huomenna matkustaa. Mikä se oli? Kotsiin? Joo, Kotsiin. Semmosta. Vihdoin! Mitä hajuaa paljon kelloa? Itse asiassa katsotaan nyt ihan huijan vuoksi. Meikä lähdin aamulla joskus. Mihinköhän aikaa? Olisikohan 1:30 tänne sieltä? On tässä 4.5 tuntia harhailtu. Ei huono. Juu, mulla on oma telkkari täällä. Niin joo. Löydät tämmönen ihan tästä rautatieaseman vierestä. Täällä oli tilaa ja Piru vie sanon minä vaan. Aika hyvä systeemi. Ruoka täällä on ihan vitsin halpaa.
tai 60 rupiaa suurin piirtein 2 €. Niin salaatti maksaa ensin niinku 60 senttiä tämmönen. Se on iso lautanen. On kyllähän uskomaton vessa, jos siitä lähdetään. Ihan kuin suoraan jostakin kauhuleffasta. Oh. Testataan, miten tämä room service toimii. Mulla ei ole mitään hajua vielä, mitä mä oikein otan, mutta ruvetaan poimimaan täällä. Hello, so I would like to order something. So can I get boiled eggs? Yeah, boiled eggs. And then the paneer pakoda. Then can I get can I get the harabara kebab? Yeah. Then can I get the big kingfisher? I'll take the normal one. Yeah. The strong one. Yeah. And then can I get 2 bottles of tequila soda? That's about it. Yeah. 112. Sehän meni näppärästi. Kohtainen tuomaan kyllä ruokaa suoraan senkin. Aika mahtava homma. Oho, Breaking Bad tulee telkkarista. Tää on vitsi hyvä sarja, meikä on kattonut tämän. Aika vasta. Joku 1.5 vuotta sitten. Aika upeeta. Ei mitään, meikä jää ottelemaan vähän ruokia tässä. En oo syönyt niinku 10 tuntia, niin sen takia piti vähän isommin nyt ottaa kaikki testailemaan. Hello. Opa. Tuo Bella Soda is coming. Okay, yeah, awesome. I'll thank you. Well, and best wishes for some time off. And that's it. Koitin tilata sitä pienintä olutta ja sitä niinku semmoista nättiä olutta, mutta se sanoo vaan, että strong big. Ja niinhän minä sitten otin. Mä katson helppo tartutella aina tähän niinku isompaan olueeseen ja vahvempaan olueeseen. Mitä palleroita nämä kaikki on? Hei, nämä on näitä Pandora. Nämä näyttää kivoa näitä. Ja tämä on se kebab. Harabi kebab. Mä oon koittanut pysytellä vegeenä täällä ulkomailla, koska täällä on niin paljon halvempaa kaikki vegeesysteemit ja muutenkin tuota. Kuuluu vähän juttu. Liha ei ole hyväksi. Hello, so can I get some crispy chicken starter? I mean the crispy chicken starter. Then can I get tea? Do you have Coke? You have Coca-Cola? Mitähän vaan sieltä nyt tulee? Sano, että one chicken, yes. Toivottavasti ei tule kokonaista kanaa. Aika varmaan hirveen tuota. Mikä hotelli asukas, kun jatkuvasti juoksuta tuota jätkää. Mikä sai hiustäitä tuosta edellisestä paikasta? Hey, man, I'm not going to go.